Olen Ville Hiltunen ja Feskonilla myyntipäällikkönä Etelä-Suomessa. Koulutukseltani on merkonomi-ylioppilas ja olen tehnyt rautakauppaa reilu 10 vuotta ja nyt muutaman vuoden teollisuudessa ja niistä noin 1,5 vuotta Feskonilla. Teen pääasiassa etätöitä, eli työpäivät on hyvin monipuolisia, eli liikun pääasiassa työmailla ja asiakaskunnassa ja koitan huolehtia siitä, että asiakkailla on kaikki hyvin. Työssäni parasta on monipuolisuus ja tuttujen asiakkaiden kanssa toimiminen. Luja on työnantajana hyvin perinteinen ja vakaa. Työyhteisömme on kohtuullisen pieni ja hyvin toimiva. Työporukalla vapaa-ajalla käydään välillä golfaamassa ja ulkona muuten. Perheyhtiössä on jotenkin kotoisaa olla.